No minne se Maija meni? Kot. Yksi tipu näkyy. Tuolla se vissiin on pusikossa. Oli sillä pää ainakin elossa vielä. Kakkonen ja kolmonen ja 4 niitä äsken meni tonne pusikkoon ja kuulivat. Ja tuolla pyllyn takana on 4. No niin. Siihen Maija pani pitkäkseen ja ei tai 31 näytti äsken. Voiko pitää paikkansa tuo ulkolämpömittari? Ei ole ihme, jos se pikkusen kasvipenkistä etsii suojaa. Ne on pikkupojat on koko päivän ollut irti tässä. Kato sinne, ukkelikin löysihän se perheen jostain. Ja toinen tulee. Kyllä kukkopojat, kyllä ne huolehtii perheestään, ne kattelee, että missä ne on ja siihen nyt jäivät vartioon molemmat, kun Musta-Maija on lapsien kanssa tuolla varjossa. Ne oli tuossa jossain vaiheessa ne hävisi ja mä, että missä ne on, mutta ne oli tietysti naapurin rouvan pusikossa kuusten alla tuolla. Perhana kun nämä on niin samanvärisiä nämä kukot, että eihän niistä tiedä antaa nimeäkään. Noin ne kukot huolehtii pikkusista, ne ei hätyttele niitä mitenkään eikä. Tarkkaavaisena kattelee tuolla, että onko ketään ilkeitä elukoita tulossa sitten. No ne. Matka jatkuu. Noin. Tämmöistä on kanan perhe-elämä. Noin. Oi että.
Semmoinen 1. heinäkuuta 25. Halipat suijaa.